Voi että. Hän oli rauhallinen ja iloinen ihminen. Hymyili aina, oikein veitikka. Se oli tavallista perhe-elämää. Mutta oli kuitenkin asioita, joita meillä ei tehty. Ei kiroiltu, ei tapeltu, ei juotu. Vaikka naapureissa tehtiin mitä tahansa, meillä ei. Ann Pekurinen, uskotteko ihmiskunnan lähimpinä aikoina pääsevän sivistyksen portaita kapuamaan niin pitkälle, että rauhan ajatus kykenee estämään sodat? Kyllä uskon. Kun kerran ei sivistysmaailmassa ihmislihaa syödä, on turhaa ihmisiä teurastaa. Heitä on kymmenkunta. Mukiloivat ensin vartijan, minkä jälkeen huomaavat minut ja joku huutaa. Tuossa se Pekurisen piru on. Alistan harkittavaksi, eikö olisi syytä sijoittaa työvelvollista Pekurista sellaiseen yksikköön tai muodostelmaan, joka paremmin kuin pitkäaikainen vapausrangaistus olisi omiansa lannistamaan työvelvollinen Pekurisen valtiovaltaan kohdistaman uhmailun. Älä sure. Maailmassa ei suru auta. Olen vielä elossa, mutta sitä ei tiedä kuinka kauan. Sinua muistaen.